ollaan tekemässä. Joko näköhavainnon tai mielikuvituksen kautta saadaan aivoihin kuva halutusta liikkeestä. Selältähyppyä tehdessä tarvitsee ajatella tekevänsä selältähyppyjä, jolloin mielikuva aivoissa toistaa liikkeen ja lihakset tekevät automaattisesti hyppyä. Kun selältähyppy on tarpeeksi automatisoitu, voi keskittyä muihin asioihin, kuten seuraavalla kerralla asetoudutaan ilmassa tai työnnetään enemmän lähdössä. Ei siis tarvitse ajatella itse selältähyppyä enää erikseen, vaan se tapahtuu itsestään. Voltit on automaattinen. Mitä näet? Miten kehosi reagoi fyysiseen rähkiin? Pystyt tuntemaan painovoiman ajan ilmassa. Lennon aikana aistit herkistyvät ja toimivat niin ikään voimakkaammin, valppaammin ja eri todellisuudessa. Kyse on olla ylitietoinen ja täysin tyhmä samaan aikaan. Looginen osa aivoista suljetaan pois.